Jodii, elikkä lähetään nyt uudesti. Mä en tiedä mikä tossa on, mut mä osaan söhlätä nyt kunnolla. Elikkä tässä on meidän valkokastike. Tää tehtiin vähän niinku ruskeen kastikkeen tyyliin. Tehäänpäs tästä lasagne. Elikkä tässä on meidän valkokastike. Tää tehtiin silleen jauhoista suurustamalla, pistettiin voihin, paistettiin vähän niin kuin ruskea kastike tehdään ja sit pistettiin vähän vettä joukkoon ja maitoa ja tää on meidän toi mutti. Kolme tällaista muttia, jauhelihamauste, laakerinlehteä, paprikamaustetta. Ja sit pistettiin tämmöstä, kun ei ollut valkosipulia, niin salt-pepper-karlikkiä. Siinä se sai vähän pippuria. Ja sit pistettiin tämmöstä pizzamaustetta vielä kans sinne. Ja tietenkin jokainen saa sitten oman maun mukaan. Ja nyt me lähdetään heivaa juustoa tonne. Tää on 500 gramman pussi tollasta juustoa Lidlistä. Sitä laitetaan ihan reippaasti. Silleen, että tonne jää kumminkin sitten pintamaustamiseen. Ja sit pistetään tällaista vielä cheese mixi, 4 eri juustoa, sitäkin tulee sinne pintaan. Ja sipulia pistettiin kans tonne meidän tomaattisoseeseen. Annetaan hyvin nytte paksuuntua tän. Miedolla lämmöllä, pikkuhiljaa. Sitten vähän tomaattikastiketta kanssa. 900 grammaa sikanautaa. Niin ja sitten oli Knorren lihaliemikuutio vielä tuolla tomaattien joukossa. Vähän mulla meni tää alkuvalmistus nyt taas söhöntämiseen. Tää viikko on ollut semmoista videokuvaus söhöntämistä. Elikkä mä vahingossa alustin muistikortin ja nyt uudestaan taas. Kokeillaan uudestaan nyt. Jos päästään paremmalla menestyksellä loppuun, niin aurinko paistaa tuon tehokkaasti tänne meidän keittiöön, niin tää on aika paksuu jo silleen, sopivan paksuu. Aika kuuma tää valuurauta pannu, mutta mun näpit kestä. Siinä on meidän tomaatti. Jauheliha, tomaatti. Ai, että on hyvä tuoksu. Jodii, sit lähdetään tekemään nyt näitä meidän lasagneja kohti uunia. Täällä on näitä laakerinlehtiä, niin nehän täytyy sit ottaa pois. Noin. Sit pistetään näitä meidän levyjä tonne. Thank you.
tulee hyvin. Nyt vähän tätä meidän kastiketta taas. Voidaan joku kerta tehdä tää alusta asti uudestaan. Niin pistetään tätä meidän juustokastiketta. Tässähän riittää vielä seuraavinkin, tehdään vielä eväskipot ja evästä erikseen vielä tästä mukaan niin töihin. Sitten taas pistetään tätä meidän tomaattikastiketta. Siellä on taas lakerametti. Juustokastiketta. Vähän sotataan, mutta kohta voidaan sitten vähän pyyhkästä. Noin. Sitten pistetään vähän juustoa vielä. Ja toi 150 gramman pussi tulee tohon eväisiin vielä. Elikkä siinä mulla on eväskippo. Eväskippo vielä ja sitten pistetään maistetaan. Oikein hyvä. Nyt onnistui hyvin. Tämähän on oikea. Oikein maukas ja ei voi muut sanoa. Nyt onnistui todella hyvin lasagne. Kaikki ihan kohdallaan. Pistäkää ihmeessä hei testiin. Nyt tapahtui toi moka tossa alussa niin. Niin. Alustin vahingossa muistikortin. Huhhuh. Mut ei mitään hei. Näihin kuvia tunnelmiin se on moro.